hyvä tehdä töitä, kun tuossa lahtien kautta just vieressä. Niin. Niin. Niin se varmaan on ollut siellä kyllä. Noin. Onko se väliä ristikosta nyt vähän? Se on siinä keskiliuvuus on pikku väli. Sitten vaan öljyä sinne. Mitäs täällä nyt tapahtuu? No ei sieltä kovin paljon sitä öljyä tunnu tuleva. Ei tule enää. Meillä ajetaan perälaatikkoöljytkin loppuun. Voi nappeli. Miksi et sä lähde irti? Ai ai. Siinä se näkyy jo. Toiks se on? Tämmöinen. Kukun täällä mutka. Nyt se imasi sinne ilmaa. Onks tässä taas kauhea sahailu? Mersu, valvota tämä mersu. Haluatko kertoa äitille terveisiä? En. Mitähän tämä käy? Mersut leviää teillemme. Mikäs mersu? Ei oikein mitään. Vähän rautalankaa. Aamen. Mercedeksen kardaanin vaihtoon. Erikoistyökalut nyt edullisesti meiltä.
toimii talossa kuin talossa. Joo, eipä enää nyt kun tämän jarruttaa, että eikä lonksaakkua jaa montuista, että leimakunto vaan sen kun lähestyy. Ei oo enää montaa juttua, niin konttori kutsuu ja joo, tää on ihan taas toisenlainen. Niin se vaan vaikuttaa tää tällainen pikku huolto auton ajettavuuteen. Että saadaan Mersu taas jatkettua tätä Mersun elämää. Mersun elämähän on mielenkiintoista, sitä voi seurata täällä meillä. Ei muuten tullut, niin kuin näitte, niin ei tullut paljon perästä öljyä, että se oli vuotanut tuossa niin pois jo aika mukavasti. Mutta ei se mitään metakkaa ollut pitänyt, että nytkin se on ihan hiljainen, ei mitään. Taisin selvitä säikähdyksellä. Nyt on uusi tefa kiinni tuolla, öljyt pysyy hyvin tuota perässä ja laatikossa on uudet öljyt ja moottorissa on uudet öljyt ja uudet suodattimet ja on tässä vielä sellaista pientä laitettavaa, kuten etujouset vaihdetaan ja takajarruja pitää vähän rakennella, mutta ne ei olekaan kalliita osia, ne on ihan muutaman hassun kympin osia, että arvioisin joku 40 menisi varmaan takajarrukilkkeisiin. Sitten ne on taas leimalla niinku parasta A-ryhmää. Todennäköisesti vielä seuraavallakin leimalla, mutta sitten ehkä taas pitää ruveta vähän laittelemaan. Nyt tää on pitkän matkan ajokunnossa tää auto, että nyt tällä pitäisi pystyä lähteä huoletta ajelemaan vähän pidemmällekin pystyy lähtemään ja siinä mielessä pitäisi niinku olla ihan jees, noin vaihto vähän pienempää siitä ja täytyy varmaan noin takapyörän laakeritkin vaihdattaa tossa ihan varmuuden vuoksi, että sitten on varmaan meno niitten suhteen jonkun aikaa on tässä vielä muutama juttu, mitkä tänne pitää tehdä, niin sitten taas päästään iloisesti ajelemaan pitkin Suomea. Tällä onkin hyvä ajella, kun tää ei vie paljon mitään dieseliä. 900 kilometriä tulee muuten täyteen juuri nyt. Näin, nyt tuli 900 kilometriä, mitä minä olen tällä autolla ajanut ja olen ollut oikein tyytyväinen näihin Mercedes-kilometreihin. Koko aika paranee. Käy välillä motonetissa ja tuolla, niin aina se vaan paranee tää auton kulkeminen, että nyt tätä pitää yrittää saada sellaiseen Lappi-kuntoon, että päästään sitten käymään Lapissa tällä kikottimella. Ihmiset olivat niin kovin huolissaan siitä, että kun ei ajeta sitä sallittua nopeutta, niin tällä voi ajella. Kyllä minä ainakin, kun ihmiset antaa ohjeita ja antaa sitä kritiikkiä, niin minä nyt sitten kävin hakemassa tällaisen uuden Mersun, että millä voi sitten ajella. Ja vaunu perässäkin kulkee mukavasti tuossa ja kaikin puolin on jo turvallisempi ja hiljaisempi ja mukavampi
on se kiva, että saa sitä kritiikkiä, kun ei itse ymmärrä aina kaikkia asioita sitten kuitenkaan hoitaa loppuun asti, niin kun tulee sitä kritiikkiä, niin moni asia muuttuu paremmaksi. Se on hyvä asia, se kritiikki. Niin moni sanoi, että hommaa toinen auto. No nyt on hommattu toinen auto. Toivottavasti kelpaa teillekin. Sitten lähdetään tänne Mäkkärin jonoon taas jonottelemaan. Jonottelemaan tänne. Hävis narskunnat ja nirskunnat, kun alapahvanivelet vaihtuu. Ja jarrutettaessa hävis pikkuinen semmonen jyristys. Nyt mun täytyy muuten katsoa, että paljon mulla on rahaa. Paljon mulla oikeesti on kolikoita. Mulla pitäis kolikoita olla tässä jonkun verran. 2, 4, 6, 8, 10. Mä voin ottaa 10 noita tilaa tästä. Otetaan 10 niitä, mitä ne on, niitä halpoja, niitä juustohampurilaisia. Ei muuta. Kiitos. Sitten mennään taas tänne näin. Toivottavasti mä nyt saisin ne. Paljon se oli? 11, 2, 4, 6, 8, 10 ja 11. Noin. Tossa on tarvittava määrä. 2, 4, 6, 8, 10 ja 11. Siinä on tarvittava määrä euroja. Euroja nyt siinä ja toivottavasti sais nyt siitä luukulta sitten ne mukavasti mukaan. Se olisi kiva nyt, kun se jotenkin onnistuisi. Toinen laittaa vapaalle tän kikottimen, niin ei tarvitse niin kauheasti tässä nyt sitten. Noin, mennään tästä näin. Täällä on vähän sateinen keli taas. Meillä on muuten aika paljon osia mennyt tähän autoon. Tälläsi. Näettekö te sieltä lukee mitä? Ton verran on jo laitettu. Loppujen lopuksi aika vähän. Etujouset 62,40, jarrulevyt 78,10 €. Tai nää oli kyllä 95 €. Sitten peräöljyt, Stefa-laatikko, öljyt, suodatin, moottoriöljy, suodatin, naftasuodatin, kuskin puolen alapallo. Sitten on vielä toi vaihdelaatikon, automaattivaihdelaatikon tää johtosarjan läpivienti sieltä lootasta. Siellä on tiivisteitä ja sun muita, niin ne pitää vaihtaa. Ei tässä oikein muuta sitten mun mielestä ole tässä vehkeessä, että tää on niinku periaatteessa systeemi toimii. Moi! Joo, otan mä etin sulle kolikoita. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Otas käsi alle, ettei tipaha. Noin. Siinä pitäisi olla tasaraha. Toivottavasti mä saan ne tästä luukulta, ettei tarvi mennä oottelee tohon. Hyvä. Mä olin eilen tossa, milloinhan se oli. Tai samahan se on, missä sit odottelee, kunhan nyt kuitenkin joskus me saa. Niin, kyllä me jotkut täällä uskoo, että se on asiakkaan mukavampi odotella tuolla partissa. Niin, ja sitten toinen juttu, että jos teillä on joku juttu valmiina, että jos joku tulee tohon niin, taakse, niin se saa sen suoraan. Ymmärrän sen kyllä hyvin. Mutta jo ihan hetkinen. Ymmärrän myös senkin, ettei teidän kannata niitä varastoa tehdä. Jos niitä ei sitten menekään, niin sitten se on hukkaa turhaa. Niinpä. Joo, mä alan parkailemaan niitä. Joo, kiitos. Vähän on sateinen keli, mutta taas tää niksahti tää Mersu-homma vähän eteenpäin tässä. Ja
Ja tota, tällaisia rinkuloita muuten ei kyllä vaihdettu kuin yksi, että katsotaan sitten jossain seuraavilla kierroksilla. Tällaisia kivoja pikku O-renkaita täällä vaikuttaa niihin ilmakupliin aika paljon. Ja tota... Ai se meni... Joo, ei se mitään haittaa. Joo, kiitos. Sitten mennään. Varmaan kannattaa laittaa toi D päälle tossa, jos mielii niin kuin liikkua tällä vekkeellä jonkun suuntaan. Ei kuulu enää sitä nirskun narskun ääntä. Mitä tuolla muuten tapahtuu? Tuolla on kolari. Käydä suvikseen. Taas mölyä. Käydä suvikseen katsomassa, mitä siellä on oikeasti tapahtuu. Jotain siellä vilkkuu valoja kovasti. Älkääs haukkuko nytte! Onko siellä kolari vai mitä se on? Miksi tää ihmiset ajelee niin reikäpäässä? Tää on ihan käsittämätöntä menoa nykyään täällä liikenteessä. Lapis oli niin kiva mennä, siellä oli niin rauhallista eikä ollut tällaisia kolareita eikä oikein mitään. Poro kulki välillä siinä ja se oli oikein rentouttavaa menoa. Mennään katsomaan, mitä tuolla on tapahtunut. En mä vois sinne mennä, kun sieltä tulee auto niin lujaa. Auto tulee niin lujaa, se on niin kauheeta tää nykyajan kiire, kun ihmisillä on kiire ja... Mitä täällä on oikeesti tapahtunut? Tuolla vilkkuu jotain. Mikä siellä on homman nimi? Jotain siellä on niinku tapahtunut. Jotain on niinku tapahtunut, mut mitä siellä on oikeesti tapahtunut, niin... On vähän epäselvää nyt tässä kohtaa. Taas meni pitkää, kello on 17.50 ja... Näin, mutta... Nää on vaan nää autohommat pakko hoitaa kuntoon, että saadaan nää systeemit toimimaan. Mitä tässä on tapahtunut? Täällä on hinausauto, ei kun paloauto. Mitä tässä on oikeesti tapahtunut? Siinä on hätävilkut päällä yhdellä autolla. En tiedä mikä on jutun juoni. Kumma juttu on. En tiedä mikä oli homman nimi. Jotain outoa oli tapahtunut. Toivottavasti ei ole tapahtunut mitään hirveän ikävää. Ois vaan joku pikku tuprahus tai jotain. No nyt on joka tapauksessa taas Mersu mennyt vähän eteenpäin tässä, että... Nyt on kaikki litkut taas vaihdettu, paitsi jarrunesteitä ei ole vaihdettu ja mitähän muita nesteitä täällä vielä. Ohjaustehostimen nestekin on tietysti vaihdettu. Ehkä me ei nyt niitä ruveta vielä tässä kohtaa vaihtelee, vaihdetaan sitten joskus. Niistä ei ainakaan tule mitään ihan kauheita. Niin on hydraulinen perähän tässä taitaa olla. En tiedä, pitäisikö niitä sitten suunnitella jossain kohtaa. Jossain kohtaa. Takana muuten on kans jarrulevyt pikkasen silleen, että ehkä nekin pitää uusia. On taas... Taas menee vähän se... Joo, eiköhän tää kulkaas tästä. Mersu etene pikkuhiljaa siihen viimeiseen voiteluun, mikä tapahtuu katsastuskonttorilla. Ja siihen tulee semmonen leima, hyväksytty lappu. Tai eihän sitä enää leimaa kassaan nykyään, kun se on vaan sellainen paperituloste. Semmosta toivoisin saavani sitten jossain kohtaa. Olenhan minä tätä autoa ajatellut niin hyvällä kuin pahallakin, että jos katsastusmies antaisi armoa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hei hei!